Mielipide, osa 2. Mielipiteen kertominen. Esimerkki. Kuuntele kysymys ja vastaus. Kertomuksen lopussa on kysymys sinulle. Kuuntele ja vastaa. Näet, kuinka paljon aikaa sinulla on. Voit kirjoittaa vastauksen myös kommenttikenttään. Moi, oon miettinyt, pitäisikö mun ostaa oma auto? Mitä mieltä sä oot? Onko parempi liikkua omalla autolla vai julkisella? Julkisella kulkeminen on kyllä paljon halvempaa. Kuukausilippu ei maksa niin paljon. Eikä tarvitse miettiä vakuutusmaksuja, huoltoja eikä parkkipaikkoja. Toisaalta omalla autolla kulkeminen on vapaampaa. Ei tarvitse miettiä bussien aikatauluja. Auto säästää aikaa. Mitä mieltä sä oot? Kuljetko bussilla vai autolla? Kumpi on parempi? Voit kirjoittaa vastauksen myös kommenttikenttään.